Suomalainen tietokonepeli on vuosien odottelun jälkeen tekemässä läpimurtoa kansainvälisille markkinoille. Max Payne-hahmon ympärille rakentuvassa toimintapelissä on käytetty muun muassa uuden tyyppistä elokuvamaista grafiikkaa. Poliisina mafiaan soluttautuva Max Payne käy yksinäistä taisteluaan pahuutta vastaan New Yorkin yössä. Espoolaisfirman parikymmenhenkisen porukan toteuttama pelihanke vei 4 vuotta. Maxissa me ollaan tehty koko teknologia. Ihan itse Remedillä, että me ei olla lisensoitu valmistajengineen missään. Ja se on selkeästi yksi syy, mikä vaikuttaa siihen hyvin paljon, että siinä teknologiakehitykseen menee paljon aikaa. Mitään näin isoa ei ole tehty Suomessa vielä. Tekijät uskovat pelin erottuvan massasta. Voimakas keskushahmo, Max Payne itse, jonka ympärillä tämä kaikki tapahtuu. Sitten meillä on voimakas tarina ja nimenomaan tämmöisiä elokuvallisia keinoja, joita aikaisemmin ei ole peleihin tuotu. Eli hidastukset ja elokuvalliset kuvakulmat ja tämän tyyppistä. Elektroniikan tukkukauppiaiden arvioiden mukaan tänä vuonna peleihin käytetään yksin Suomessa 350 miljoonaa markkaa. Ja bisnes paisuu valtavaa vauhtia maailmallakin. Nyt on jo ollut väitteitä, että pelien liikevaihto olisi isompi kuin elokuvateollisuuden. Max Payne lähtee Euroopan ja Yhdysvaltain markkinoille reilun 400 000 kopion alkuvauhdilla. Virallinen lanseerauspäivä on perjantaina, mutta Suomessa peli tuli kauppoihin jo eilen. Kauppa on kyllä käynyt oikeastaan ennakko-odotusten mukaisesti, että sitä on myyty todella paljon, että sekä verkkokaupan että myymälän kautta. Jos kaikki menee suunnitelmien mukaan, Max Payne päätyy tulevaisuudessa myös valkokankaalle. PlayStation 2-versio on jo tekeillä.